Täällä ollaan taas Paken tallilla. Tein semmosen, en tiedä mitähän nuo isännät sanoo, kävin tämmösen rällikän ostamasta. Laitetaan perää tähän lasten polkuauto. Sukset ehkä etsitään renkaat, en oo vielä päättänyt, mutta nyt on 2-tahti skootteri. 70, tässä on ihme virityksen, minä en tajua mitä on tehoputket ja mitkä ihme variaattorirullat, hienot systeemit ja kaikki. En minä tiedä, onko tän hieno systeemi, mutta tässä on ainakaan ylimääräisen silleen älyttömän paljon, että purkuu vaan ja tähän häkkyrään kiinni. Tässä aina on jotakin semmosia niin odottamattomia ongelmia, muuttuvia tekijöitä. Mutta jos nyt ajattelet, että mitä tässä heti alkuja on, niin miten liität sen lastenpyörän tuohon skootteriin? Mitenkä mahtuu pyörimään takarengas, kun siihen laittaa sen metallilevy ja siitä pultit läpi? Ohjaus, koska sukset kun laittaa, niin se ei ole sama asia kuin renkaat, ei todellakaan. Sitten bensatankkia menee kyllä vaihtoon, että jos madaltaa, niin miten bensatankilla saa paikalleen. Siinä on sitten ohjauksen kanssa on jotakin, mutta niitä ei vielä valmiita ratkaisuja oikein tiedä mihinkään. Tässä tuli jo sillä viisi ihan näköinen, että pikkusen ei saa esimoko perää pitää madaltaa. Keulaa pitää leventää pikkusen, sukset saa siihen, penkki on pakko saada taaksepäin jalkatapit. Vahvistaa vähän tuota runkoa. Jos siirtää, se oli tuossa, tuonne noin. Vähän se on pystymässä asennossa, mutta madalta tuo perää nyt silleen sopivasti. Että penkki tulee kuitenkin tähän pytyyn päälle. Nyt päästään taimasta istumaan, niin vittu miten paska vanne. Ei mennyt oikein lähti niin menemään paikalle, mutta nyt tuolla se on. Se pitäisi vielä paikalle laittaa tuohon häkkyrään. Kun se on laitettu, niin keula on ihan spesiaali sukset. Et ne pitää sitten tuohon vähän pitkä tuo tanko tuossa. Pitää säätää sarvikon mitä ole oikeeksi. Ja tuonne en tiedä onko tuo kulma edes oikein. Vähän tuo ohjaus oli silleen jännä homma. Vähän hankalampi tehdä, mutta siinä niinku on semmonen pikku ongelma, että kun katsoo näitä kun kääntää. Perhan tuon kanssa. Niin se kääntyy toinen suksi enemmän kuin toinen. Ne kääntyy molemmat niinku vähäsen. Mut sitten toinen kääntyy niinku enemmän. Vähän niinku moottorikelkka meininki. Tää on vähän silleen niinku vähän niinku outo, mutta kyllä mä nyt sillä tavalla jyvälle pääsin miten se pitää tehdä. Et kyllä se pelittää kuitenkin niin. Ja sitten että onko tämä kulma, mikä tämä on tässä näin oikein, se ei voi olla ihan kun sukset on, niin se ei oo muuten lähteä kallistamaan muuten tuolla viisiin, niin ei oo oikein huvaa. Sen takia se pitäisi olla tälleen, niin sitten kääntyy niinku molemmat niin näkyy. Nyt jos on näin, niin toinen suoristuu ja tuo vaan laita nousee, eli ei hyvä. Eli se pitää olla oikea kulma. Pyörän kanssa sitä samaa ongelmaa ei taas olisi. Mutta tähän menee suoraan polkupyörän vanne paikalleen. Tuolla on kevyt keula kesällä, niin se tuohon kiinni. Sitä voidaan kohta kokeilla, kun saadaan tuon rengas paikalleen. Tää ei mahu pyörimään tää kotelo ottaa etten, kun on niin pitkät peekit tuossa noin. Ei mahu pyörimään. Ottaa pultit kiinni tähän lohkoon. Tein aika leveän tästä pellistä tähän renkaalle. Mutta en arvannut tätä hommaa nyt sitten yhtä. Tässä on semmonen pikkuinen odottamaton ongelma. Eli mennään sillä tavalla, että tästä sahataan pois. Tällä muovikopalla ei tee yhtään mitään. Tai tekee kai sillä jotain, mutta ei kiinnosta. Vetään tuosta sahalla vähän moottorista pikkusen lohkoa pois. Ylimääräinen paino pois, niin kevyempi on kulukko. Mahtuu pyörimään nuo pultit tuossa. Että jos on poika laittanut tähän vehkeeseen viritykset kunnolla, niin sit pitäisi jaksaa pyörittää tuota rengasta. Mutta sehän me nähdään, mutta tuo on pakko saada pois. Tää ei muuten mene pyörimään. Pakoputin kiinnikinhan yksi on tässä. Mutta se ei haittaa mitään. Täällä on alhaalla toinen. Tuolta ylhäältä voidaan hitsata vielä yksi kiinnikin siihen lisää. Katsotaan, että millaiseen lopputulokseen tullaan. Mutta nämä erikoismieshommat on vähän semmoiset, että näähän vaatii välillä erilaisia kevätjuhlaliikkeitä ja nyt tulee sellainen.
näkyy maassa näitä lohkon palasia, mitä sahattiin tuosta. Aika kirkas on tuo valo tuolla. Niin nyt mahtuu rengas pyörimään. Ettei hyvin paljon tilaa, että aika lähellä ilmanputsareikin tuolla pyörii, mutta mahtuu kunnon nappulat pyörimään. Onhan tuo nyt melkoisen näköinen laitos kyllä. Hauskan näköinen laitos. Lasten polkuautosta rakennettu snowmobile. Nyt se rupeaa olemaan, siinä on sarvikko paikallaan. Lukittiin se tuommoisella rouvilla vähän heiluu. Väli pitää ollakin, kun tämä meidän ohjauslaakeri on tämmönen mallia itse tehty. Tätäkin tuollaista tukkea, mikä ottaa sivusuunnassa sitä taitosta vastaan. Vähän niin kuin kallistuksen vakaa, niin se ei kestä tuohon vaikka miten hitsat, se lähtee irti. Niin jotkut tuommoiset tuet laitetaan siihen, niin sit se ottaa sen, niin se kestää. Tää on nimittäin ihan yberhärski laitos. Ohjauksessa on semmonen jännä juttu, että kun sukset laittaa, niin sitä kun kääntää jonkun verran, niin käypi silleen viisi, kun katsoo näitä, niin okei, tämä puoli vielä kääntyy, kun tuo vetää, mutta tämä niin lähtee menemään tänne taaksepäin. Se on periaatteessa vetämään tuo toista suksea. Eli käännät liian paljon, tämän puolen suksi kääntyy, mutta tämä rupeekin menemään suoraan. Ja silloin suksien pohjassa on semmoiset rauat, niin ohjuriraudat, vähän niin kuin moottorikelkka, silloin se ei käänny. Eli tänne laitettiin tänne keulaan pienet stopparit, ettei voi kääntää määränsä enempää. Tuon verran kääntyy sukset. Näyttää, että ne ei paljon käänny, mutta ei ne käänny moottorikelkassakaan ihan älytöntä määrää. Ne kumminkin kääntyy sen verran, mitä riittää ihan hyvästi. Sillä pystyy ajamaan. Ja sitten loput vetää ladilla pois siitä. Ja bensatankkihan ei ole todellakaan vakio tässä, vaan se on näistä, kun täällä on näitä skoottereita, niin lyötiin tämmönen metallitankki, mikä oli samalla kuin Stiikassakin, ja poraruuvilla siitä kiinni ja perältä kanssa. Ja runkoahan piti vahvistaa, että näitten allahan kulkoo tämmöiset palkit, niin se kestää, että ohkasta pelti on tuo lastenpyörän runko. Sitten tuosta runko on jatkettu kanssa ja satulla laitettu tuonne ylemmäs. Ja tietysti tähän keulaahan olisi voinut laittaa polkupyörän ohjauslaakeri, mutta eihän me ole jouduttu laittamaan, kun me ollaan niitä meitä äkkiä ajamaan ja menemään. Se on se meininki. Ja sitten vähän ongelmana on ollut, että tuo rengas ottaa liian lähelle, mutta meillä on siellä lokari paikalla nippu sitten asennettuna, ettei heitä kaasarille ihan niin paljon kuraa. Kaasarille tuli tämmönen power-filteri, kun tää nyt on viralta nimeltään. Tää on ihan hyvä ratkaisu. Perää madallettiin sillä tavalla, että siihen ei niinku lyhyempi jousi olisi ollut, kun tähän vaihtui pitempi jousi. Mutta eihän meillä ole semmosia lyhkäisiä jousia, mistä ne käyttiin samaa jousta, siirrettiin se tänne taakse. Ja siinä kohtaa kävi semmoinen homma, kun siirrettiin siihen, bensatankki ei käynyt enää ja se on muovinen, niin sitä ei oikein muokatakaan. Bensatankin muokkauksessa muutenkin, niin sitä ei kannata hirveästi rälleköiä tai hitsata, se räjähtää helposti. Et siinä on semmonen pikku bonus, niin semmoista kannattaa muistaa, kun rupeaa niitä tekemään. Ja takarenkaaseen tää on hyväksi havaittu metallilevy, yhtä leveä kuin rengas, niin maksimipito. Ja siinäkin on semmoset pikku vekkulit, niin kuin kattoo, niin keskellä olevat pultit on pikkusen pitempiä kuin laijassa, koska täällä on nyt itse laijassa alapuolella yksi pultti enemmän pyöritty ensiksi pultti tuohon, tai mutteri pyöritty tuon pultti, sit vasta läpi ja mutteri kiinni. Että se kun lähtee sivuttaisuunsa, niin se, kun rengas on vähän pyöreä sille visi kuitenkin, niin se ei lähde siitä pois paikalta, vaan se kestää. Tähän joku epäilikin, että toimiiko, mutta toimii tosi hyvin, ei minkäänlaista ongelmaa. Ja pakoputkesta lenti kannake heti testien jälkeen irti, kun tätä lohkoa jouttiin muokkaamaan, kun tässä oli semmoinen tosissaan, että jouttiin sahaamaan pikkusen tuosta lohkosta pois, että mahtuu tuo rengas pyörimään. Samalla siinä otti vähän itse se pakoputkin kiinnike tuolta. Mä yritin kyllä jättää, mutta kun vetäisin turvalleen tämän vehkeen testiajossa, niin se putki otti ja hajotti se itse. Mut ei mitään, nämä vakiokiinnikkeet tänne ylös ja kiinni. Mä ajattelin joku rauta tuonne, mutta totta se on, nämä vääntyy hyvästi tuohon. Ei mitään ylimääräistä, siinä on sammutusnappi vaan. Tähän Kuopionlahdelle jäälle kokeilemaan pikkusen tätä vehettä, että miten tää pelittää. Ennen kuin tässä tehdään video tuolla Punkaharjulla KVR Vlogi-kanavalle, niin mitä pikkusen tuossa ajoin, niin ihan hyvin kulkee. Nyt vaan, että tuolla kun tässä silleen jää alla, niin tuo etusuksi ei pure niin hyvästi mitä tuolla niin tiellä, missä on vähän semmoista lumijää ja hässäkkää. Että tää kun pikkusen ottaisi tähän plussakeliin
ja sit jäätys, pitous ihan kohdallaan. Mutta laitetaan tuohon puhelimet ja vehkeet kiinni. Katsotaan, että paljon tällä uskaltaa tässä jäällä nyt ajaa. Että miten tässä rakennusvideolle, testivideolle saadaan vauhtia. Tuo kyllä tuo on aika hauskaa vehe ajaa kaikin puoli. Ja kulkee ihan hyvästi. Pitorenkaassa on vaan ihan järkyttävän hyvä. Se nyt ei sinällään huono juttu ole, mutta tietysti kääntyvien kannalta se pikkusuolin piton se luiraisi enemmän, se olisi parempi. Mutta ei mitään, pitemmittä puhetta, GPS tuohon päälle kiinni ja ajoa. Katsotaan miten käy. Hei! Tosissaan käy ihan testaamassa huiput 54,4. Make lähtee vähän testailee. Hienot erikoismies. Sukset. No niin, anna mennä. Toivottavasti kaavu nyt kiinni. Mitä? 30 just. En uskalla kovaa. Et uskalla? Ei uskalla. Silloin se on hyvä, jos ei uskalla. Silloin on onnistuttu. Jos olisi puhas jäätössä alla, niin tuo rengas pitää törkeä hyvin. Niin kun katsoo tätä, vähän makua, että sinne männön käsirantilta myös on jäätä on ainakin missä revittää. Et pikkusen kun tää jäätys, tää sulaa se jäätys, niin vetäis paremmin. Kun nyt tuo pitorengas on ihan älyttömän hyvä ja suksissa taas huono, vaikka siellä on niin näkyy, niin täällähän on. On se rauha. Otetaan lähemmin näkyy. 2 rautaa siinä on molemmissa suksissa. Ja erikoismies sukset. Niin sille viisi on se lumela. Sinne mennään. Tuossa näkyy tuossa pultteet. Kyllä tää kaivaa kuopan. Joo. Missä on lunta ennen pikkusen enemmän pystyy vetämään hyviä pitkiä sladeja. Ihan sikasiisti. Eihän te kävele jaksa mennä niin kauas tämmöisiä pikkusia. Tästä opetellaan jotakin videoeditoimaan, niin me vähän harjoitellaan vaan tässä, kunhan pikkusen pyöritellään, ei se muullakaan. Oikein edes tarkoitus. Niin eiköhän myö vaipata tähän.